kakamyyki. Kiitsiä ruulaa. Hei, nyt pois. Pois nyt. Muuta kuin juomavettä, rakas ystäväni. Joo, ei mennä sinne. Siellä on... Mennäs katso täällä. Kissi, tule. Siellä on pesä. Siellä on vesi. Joo. No kiva on. Myy! Tule tänne. Myy! Tule tänne. Tule tänne. Tule, tule. Siellä on vesi. Otetaan se roskavesi pois. Hei. Otetaan se roskavesi pois. Myykille on tuo seinässä vettä. On. On. Kissa on siellä. Ruudimökki. Noniin, mä lähden pois tästä nyt. Mut teillä on seinässä vettä, joo. Sit, joo, et sä tuu vielä. Myykillä hauskaa. Se löysi luun. Myykki löysi luun. Oi sinua. Mitä kivaa. Ruusailuun. Uitsi. Hei, tuu pois sieltä mun kukkamaasta. Ainoa mikä on kunnossa. Haetaan lisää vettä. Odota vähän. Myy! Myy, tule tän. Myy, tule. No kissi tuli jo. Myy, tule kans. Myy, tule tän. Kissi pois. Myy, tuu vesi. Siellä on vesi. Hyvä. Noin, hieno vesi. Oi kissi. Annetaan se ämpäri sitten. Se on vesi, sadevesi on parempi. Siellä on vesi. Hyvä. Ja ruoan siellä.